turvassa kuitenkin. On, on siis. Joo. Mä olin kyllä se kestää. Täytyy vaan ottaa uusi. Voi valti. Mä oon tästä satasen maksanut tästä. Mä tiiän, että sulla on joku kivi semmonen. Tän kivi. Tuohon suoraan tuon kameraan. Tässä on yksi tyyppi katsomassa, että sä oot aina. 15-14. Täällä ei katso kukaan muu paitsi sinä. Kaksi tyyppiä. Tuli jo yksi liike. Kaksi liike. Kolme tyyppiä. Ja kaksi liike. Ken on toi? Kuusi tyyppiä kattoo tätä. Kolme liikkeä nyt. Sitten kaksi liikkeä. Ajoittaa.
Thank you.
Smash on my belly.
Thank you.
Seuraavat pelaajat pyydetään viitipointiin. Ella Siilasmaa, Tapio Kulka, Lilli Lauri, Puistolan urheilija, Pega Valiani, ESP ja Tuuli Pasikkaniemi, KVC.